Niin. Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä. Nyt on Norjassa edelleen Sommaröitä lähden nyt, eli täällä niin Senjan pohjoispuolella oleva saari. Ja nyt sitten matka lähtee kohti kotia päin. Nyt on sitten tälle päivälle on luvassa pisin suunniteltu siivu. Tai ei se ollut eilen vielä suunniteltu näin pitkäksi, mutta tänään on. Kun eilen mun piti siitä se osa matkasta ajaa, mutta ei vaan jotenkin jaksanut. Niin nyt sitten ajan pidempään, eli nyt on vähän yli 70 kilsaa luvassa. Siellä kuulemma tietöitä välillä, ja sitten menee mun mielestä meren alitunneli, että se on nyt sitten jännää, minkälaista se on fillarilla mennä. Sommaröillä, niin kuin näkyy, niin on pilvistä. Eilen kun tulin, niin oli semmoista osittain tällä puolella jo pilvistä, mutta ei ollut tuolla hetken matkan päässä, mutta sitten se vähän laajeni se pilvisyys. Äsken katsoin säätiedotusta, niin huomisesta alkaen täällä alkaa sataa. Ja mullahan näytti toi mun pitkä aikaa säätiedotus siltä, että ainoastaan sunnuntaina sataa. Nyt on siis menossa keskiviikko. Mutta näyttää, että alkaa sataa jo vähän aikaisemmin. Katsotaan nyt kuinka kovaa ja paljon. Sadehousuja mulla ei ole mukana. Et toivotaan, että ei ole ihan kauhean kovaa. Eikä se nyt haittaa, jos on lämmintä ja sataa. Ne näytti kuitenkin ihan yli 20 olevan noi sadepäivien lämpötilaennusteet, että jos ne pitää paikkansa, niin ei tässä mitään hätää ole. Nyt on 14, mikä tuntuu sangen miellyttävältä, ja kuten näette, mulla on takki päällä. Katsotaan kuinka pitkään pidän. Saattaa olla, että lähtee vaihtoon jossain vaiheessa tai pois päältä. Nyt alkaa tulla jo lämmin. Sommaröillä on huomattavan kaunista, mutta semmonen lievää suurempi negaatio on, että se on kaikkien tiedossa. Eli turisteja on ihan älyttömästi ja kaikki paikat täynnä, ja ne paikat, mitkä ei ole täynnä, niin niissä lukee private area. Jos nyt ei olisi väsyttänyt ja ollut tarjolla niin mukavan olosta hotellia niin edukkaasti, niin en olisi ehkä jäänyt. No johan tässä jo kuuma tulee. On se vaan riisuttava takki pois. Ja matka jatkuu. Kello 9.56, että ihan aamutuimaan en lähtenyt liikkeelle. Kävin syömässä erittäin hyvän aamupalan hotellissa. Viime sillan ylityksestä oppineena, niin mä en jäänyt oottelemaan näitä valoja tässä, koska mä aion kävellä sen yli. Jolloin sen verta paljon jyrkkä oli tää mäki ainakin toiseen suuntaan. Ja kyllä mä tässäkin hyvät vauhdit sain, että ei ole mitään hinkua lähteä noiden autojen kanssa tonne sohaamaan. Nythän tää mun reitti, niin tää nyt vähän silleen menee hankalampaa kautta, että palveluita ei juurikaan oo. Eli tuossa on ihan kohtapuoli viimeinen kauppa. Siellä niinku, missä se mökki on, mihin mä oon menossa, siellä ei ole mitään. Eikä paljon ennen sitäkään. Täytyy katsoa, sit siinä on jotain niin kuin isompia majoituksia siinä oli matkalla sinne. Saattahan se olla, että siellä olisi sitten ihan ravintelia tarjolla, mutta tiedossa ei ainakaan ole. Eli nythän mulla pitää olla
tämän ja huomisen päivä eväät ainakin matkassa. Ja Turmaattia mä kävin ostamassa lisää. Se on semmonen tietyllä tavalla takuu varma, että vie vähän tilaa, ei tarvitse kuin vettä ja se kuumentaa se vesi, niin sitten on valmista ruokaa. Jos tää nyt näyttää tämmöiseltä keli, niin voisin tässä käydä jonkun leivän ja meetwurstipaketin ostamassa. Ehkä se voisi olla ihan jees. Vapaasti suomenneita kesäsaari. Ei tuntu ihan kauhean kesäiseltä, mutta ehkä se on saari, jossa tekee mieli olla vain kesäisin. Saattaa olla, no eikö. Revontulimatkailuahan tuolla näytti selkeästi olevan, että onhan tuolla varmasti saa upeita revontulikuvia, kun jos on kirkas taivas, kun vesi on kuitenkin auki pitkälti ympäri vuoden varmaan. Epäilen, että koko ympäri vuoden. Joo, en kyllä tykkää yhtään noista ylämäistä. Siinä mielessä tää Norja on vähän huono. Mutta kai se pitää ajatella silleen, että kunto paranee ja niin edespäin. Alamäessä tulee vähän vilu. Sen verran on viileä, mutta sitten taas on kohta ylämäki, milloin tulee hiki, niin kai se on sitten tasapaino. Tästä pääsis takaisin Tromssaan. Eli tuossa risteyksestä, mikä tuolta tulee, niin sieltä tuli viimeksi tänne päin ja pohdiskelin siinä, että olisiko kannattanut jatkaa vaan eteenpäin. Näin. Sanotaan näin, että jos tulisin toisen kerran ja näyttäisi vähän pilviseltä, jatkaisin eteenpäin. Nyt kun tuli ensimmäisen kerran, niin pitihän toi nyt nähdä. Sitten taas jos on upea keli, niin sitten kyllä tuolle kannattaa mennä kuvia ottamaan. Mutta väkeä on vain sairaan paljon. Nyt täytyy vähän kyttäillä, että missä se olisi se jokerikauppa. Kyllä mä luulen, että se sämpylä ja meetwursti olisi kyllä aika kova. Ei nyt, mutta sitten jonkun matkan päässä. Sä aina luulisit, että ne on tälleen niin kuin ison tien varteen, mutta ei se ollut tuolla Sommaröjallakaan tien varressa se kauppa. Sitä piti vähän niin kuin etsiä. Mutta tietysti se on ainut kauppa saarella, niin se on ihan sama missä se sijaitsee. Kaikki ne sen kuitenkin etsivät. Katsotaan nyt tästä tohon johonkin paussiin ja sitten ihmetellään, oliko se tässä jo vai onko se sitten vasta eteenpäin. Joker Austein. Se täällä Norjassa on kyllä kiva, että noi autot antaa loistavasti tilaa. Mukava paikka pyöräillä. Toki tää on tämä, missä nyt menen, niin semmonen osa Norjaa, että näitä pyöriä menee paljon. Jos olisi ollut enempi aikaa, niin olisin mennyt Senjalle. Tai jos olisin lähtenyt tuolla sähköpyörällä. Mutta kun en lähtenyt, niin nyt en mene. Silloin olisi voinut ajaa sen Satkun päivää. Mutta nyt en jaksa. No niin, siellä on jokeri. 919. No niin, nyt on käyty kaupassa. Sinne ei saa muuten mennä piikkarit jalassa, että sori vaan kaikki juoksijat. Ajamisen kannalta kiva tämmönen pilvinen. Sitten noin niinku kuvaamisen kannalta niin olisi vähän kiva saada aurinkoa, mutta katsotaan nyt jatkuuko tätä tämmöistä pilvistä kuinka pitkälle vai onko tää vain hetkellistä. Eilen ainakin kun se tuli se pilvi tohon noin, niin kovin se matalalla kulki, että oli vähän semmonen
tuulen mukana kulkeva, mutta nythän tätä on niin selvästi enemmän. Tai ilma on mukavan viileä. Ai että. Ainakin toistaiseksi. Niin, sitten tuollahan lukee, että Tromsø 68 ja Vaalöysletta 59. Ja mähän siis sieltä tulin kummastakin. Tää niin kun tie sitten kulkee toista rantaa takaisin. Tilanne on se, että tää tekee silleen, kun kääntyy takaisin Tromssaan tää tie tuolta pitkän matkan päästä. Tarkalleen 38,1 kilometrin päästä. Ja siitä minä taas sitten käännyn tunneliin meren alle ja menen vuonon tai salmen tai mikä se nyt onkaan, niin ali. Mun mielestä mantereen puolelle. Ja sitten tietysti merinäkymät sen myötä sitten alkaa skidisti vähenemään, mutta täällähän sisämaassa on aina vuoria, joten jos on jotakin vesistöä, niin sen rantaahan noi tiet yleensä kulkee. Onkohan toi poimimassa hilloja? Sen näköistä vähän niin kuin olisi suota. Vai kasvatetaanko siellä jotain? Vähän outoa. Ei, kyllä siellä hilloja kasvaa. Kovin raakoja vielä. Sen takia sitä joutuu tuolleen kävelemään pitkiä matkoja, että löytyy aina tohon tahtiin kun ottaa, että yksi hilla 10-15 sekuntia, niin siinä kun ämpäri on täynnä, niin mä olen siellä mökillä. Onko se nyt tässä sitten se? Joo, kohta alkaa tämän päivän kovin nousu. Miten aina tuleekin aina päivän alkuun, että sitten on aivan hikimärkä, mutta tosin voimaahan silloin on vielä eniten, että sinänsä hyvä. Tästä lähdetään. Saa nähdä, kuinka jyrkkä tää nyt sitten on. Ei tarvitse huolehtia ainakaan, että tulisi kylmä. Ainakaan toistaiseksi. Toi Google Mapsihän olisi ohjannut mut tätä kautta eilen Tromssasta tonne Sommaröihin, että oletus on, että aika paljon kevyempihän tää pitäisi olla kuin mitä se eilinen oli. Se oli aika jyrkkä. Mutta siitäkin selvittiin. Oura on ollut sitä mieltä, että mä en oikein palaudun nyt tässä, että ilmeisesti tää tämmönen joka päivä normaalia suurempi urheilusuoritus, niin vetää elimistön tiukoille. Toinen mitä mä oon huomannut, niin mä turpoo kaikki paikat, varsinkin sormet. On niinku, piti ottaa viime yönäkin toi ourasormus pikkurilliin, että ei puristanut. Tehty tietöitä tälleen niinku palasina, että edukkaasti, ettei korjata kaikkea. Näköjään noi paikat, missä tulee vettä, niin niihin laitettu uudet rummut. Tossahan joku suomalainen oli lukenut, että tää olisi tietöön alla koko pätkä ja pitkälti soralla, mutta katsotaan nyt sitten. Jos ne tekee tämmöisiä pätkiä, niin ei siellä pitkiä sorapätkiä ole. Kato, 10 takana. Nyt mä en vielä pidä sitä mun perinteistä 10 kilometrin ruokataukoa, kun lähdin melkein aamulla aamiaispöydässä vieläkin semmonen vähän ylikylläinen olo. Eilen taas ajelin vähän illalla palauttavaa lenkkiä ilman laukkuja ja kyllä se on aika eri meininkiä se ilman laukkuja ajaminen. Ensi kerralla kun lähden, niin katson, että kampetta ei ole näin paljon. No ihan aivan liikaa kaikkea. Puolella tästä olisin
selvinnyt 4/4. Tietysti kamerat painaa, mutta on tuolla kaikkea muutakin. Tosin jos alkaa satamaan vettä ja tulee kylmä, niin sitten saattaa olla, että olen ihan tyytyväinen, että siellä on sitä vaatetta ja muuta. Katsotaan nyt, tuleeko käytettyä kertaakaan esimerkiksi ruoan lämmitykseen kaasupoltinta. Sekään ei paljon paina, mutta kun nyt aletaan lisäämään yhteen, niin kummasti vaan alkaa tulee massaa. Sitten itsellä on niin turvonnut olo, että mäkin olen varmaan painoa tullut 2-3 kiloa lisää. Harmi, etten käynyt Vaala lähtiessä, olisi voinut verrata sitten paluuseen, että kuinka liikunta lisää massaa. Se oli sama silloin Vesan kanssa, kun oltiin siellä Japanissa. Siinä niin kuin ajattelin, että siinä olisi kauheasti tippunut paino. Ja siis niin kuin näyttikin ihan videoltakin, katsotaan ensimmäistä ja viimeistä päivää, niin kyllä siinä oli löysemmät vaatteet, mutta sitten kun tulin kotiin ja menin Vaalalle, niin paino oli ihan sama, mutta sitten parissa päivässä tippui useamman kilo. Eli kai en mä tiedä, miksi tässä pyöräillessä kertyy nestettä. Joku fiksumpi voi kertoa. Ja taas on lämmin. Kyllä toi ylämäen kipuaminen, niin kyllä se vain lämmittää. Ei mieltä niinkään, mutta kroppa tippuu taas lipasta. Kun laittaa lipan alaspäin, niin norona vaan hiki. Vähän kun saa vauhtia, niin viilentää. Yllättävän karua täällä. Tää varmaan johtuu siitä, että ollaan niin täällä ulkosaaristossa. Onkohan tässä taas semmonen systeemi, että ylempää valuu jostain vesi tähän järveen, kun näyttäisi olevan tuolla tämmönen sähköjohdot päättyy tommoseen koppiin, että josko siinä olisi semmonen maan alla semmonen turbiini. En tiedä. Nyt ollaan tämän päivän korkeimmalla kohdalla, joka oli kyllä paljon helpompi saavuttaa kuin eilispäivän korkein kohta, mutta silti tuli hiki. Onneksi tuli tää lippalakki matkaan, muuten jos silmät täynnä hikeä koko aika. Joo, tuolla on nyt toi sähkölaitokset, jota tuo näyttää, että kyllä mä luulen, että ne siinä vesivoimaa maan alla tehdään. En mä keksi mitään muuta syytä, miksi tommonen yhtä koppero on tossa ja sen tulee isot linjat ja mitään ei jatku pois. Se on musta jotenkin, no täällä se on helppoa tehdä. Tää on helppoa, mutta silleen, että ei tuhota luontoa, kun käytetään olemassa olevia järviä ja lyödään maan alle, kaivetaan tunneli, jota pitkin vesi menee, niin se ei paljon näy. Ei tule muuta ylöspäin kuin pieni koppi ja sitten tommonen sähkölinjat siitä. En tiedä miten ne on tänne kalojen menon siitä vai onko mitenkään. Se saattaa olla, että siellä ylemmässä järvessä ei ole enää paljon kalaa. Se on hyvin mahdollista. No niin. Nyt sitten palkinto äskeisestä noususta ja ei se näytä kovin kirkkaalta tälläkään puolella tämä keli. No, aina ei voi aurinko paistaa ja lämpötilan kannalta tää on paljon miellyttävämpi. Mä en ole, niin kuin ehkä on käynyt ilmi, niin mikään helteen ystävä. Mä olen auringonpaisteen ystävä. Mutta sen takia mä tykkään enemmän syksystä, kun silloin kun se paistaa se aurinkoon, niin silloin sitten mukalavan viileitä silti. Kesällä sit tuppaa olemaan liian kuuma auringonpaisteella, että mä tykkään siitä valosta, mutta en tykkää lämmöstä. Siinä on syitä, miksi haluan asua Lapissa enkä Etelä-Suomessa tai varsinkaan missään Etelä-Euroopassa. Se on aivan karmeeta. Onpas nyt kovin tommosta. Kovin on kyllä harmaata. Ja pilvet kovin alhaalla. Vähän niin kuin olisi, melkein kuin olisi jossakin Suomessa, kun ei näy mitään tommosia, miksikä niitä kutsutaan, vuoria. Nyt on kyllä sen verran viileet. Katsotaan hetken matkaa ajoa, että pitääkö lyödä takki takaisin päälle.
nyt on siirtynyt jo pois Turistinorjasta. Se on tossa semmonen aika lailla tommonen viiva menee tossa ton niinku sen Lofotitsen ja sitten Lyngen, Tromssa Lyngen ja siitä Nordkappiin, niin sillä välillä niin on Turistinorja. Näin niinku varmaan sitten eteläänkin päin löytyy, mutta näin niinku pohjoisessa. Sitten täällä menee ihan Inasen niinku sisämaahan päin, niin häviää kyllä turistit aika täysin. 56 kilometriä jäljellä. 15 tultu. No heippa. Tää lampaat tietää. Jaha. Niin on tämmönen astetta jyrkempi laidun noilla lampailla. Ja nyt ne meni tänne puun taakse piiloon, että mä näen niitä. Kiva. Alkaakohan nyt joku pidempi tietyögraveli. Tämmönen metsäautotie on kyllä mukavampi ajettava kuin tommonen tietyömaa, mutta täytyy kyllä sanoa, että nämä 29 tuuman renkaat, jotka ovat siis 3 tuumaa vielä leveät, niin sen 29 plus, kun tämä koko nyt sitten on, niin kyllä nämä on vaan hyvät tässä. Ei niinku, tässäkin kun äsken oli nimismiehen kiharaa, niin ei häirinyt juuri lainkaan. Se vaan menee niinku pörrää sen päällä. Noin. Täällä on kaikki tällä. Tällainen arkipäivä. Luulisin, että nyt tehtäis töitä. Ja kello, no ehkä ne on syömässä nyt 11.14. Sitten voi olla, että ne on alkanut 11 ruokis ja ne on lähtenyt syömään. Mutta kyllä tää vain tämmönen rantapätkä, mikä kulkee tässä näin niinku hyvin vähillä ylämäillä, niin kyllä tämmönen on vaan niinku kevyttä ajaa. Kun noin niinku vertaa tohon oikeesti mäkiseen maastoon, että tässä pystyy pitämään jo jossain määrin järkevää vauhtia. Mutta tuntuu, että ei toi mun ennusteet 14.26 perille, se ei tule pitämään paikkaansa mitenkään. Mutta kun mä ajattelin etukäteen, että saattaa mennä pitkälti yli 5, vaikkei hirveitä pysähtyskään, kun mulla on tuossa männäpäivinä ollut keskinopeus 10 kilometriä tunnissa. Tosiaan mä tiedä, mitä se mulla nyt on. Oli tossakin se ylämäki vähän, mikä ei ole hidasti, mutta kun nyt nämä loput, niin ne on tämmöisiä lyhkäisiä nämä. Ainakin, no yksi vähän pidempi kai jossakin välissä on, mutta sekään ei mikään kauhean pitkä. Semmoisen huomioon on tehnyt, että kun näillä lukkopolkimilla kun ajaa, kun mä oon ton vasemman takareiden niin 2 kertaan pahasti reväyttänyt juostessa aikoinaan. Nyt tässä, jos meinaa liikaa riuhtoa, niin se sattuu sinne samaan paikkaan. Eli näköjään en voi ottaa ihan kaikkea irti näistä polkimistakaan. Mutta vähän pystyy kuitenkin helpottaa kun voi tehdä semmoista pyörivää liikettä ja se ei ole pelkästään alaspäin polkaisu, millä pyörä liikkuu. Tulee monipuolisempi rasitus tonne jaloille ja pakaroille. Siinä ei ole mökin katolta niin putsattu pois noita havunneulasia, niin se on sitten alkanut vähän jäkälöitymään. Kasvaa vähän enempi turvetta tuo katto. Nyt näkyy jo edessä paikoin pilkahtelee sinistä taivasta ja tonne
aurinko näyttää valaisevan tonne rinteeseen, että saa nähdä millaiseksi tämä tästä muuttuu. Lehmiä. En olekaan nähnyt vielä tällä reissulla ollenkaan. Nuoriso on siellä toisella laitumella. Mitä teille kuuluu? Onko hyvät heinät? Niin, teillä on hienot kellot kaikilla kaulassa. Ei vai onko teillä jotkut... Ei ne ole kellot. Ne on varmaan jotkut systeemit, kun ne menee... Olisiko niillä kepsit siinä ja jos ne menee jonnekin automaatille syömään jotain muuta, niin sitten tuleeko nykytekniikkaa. Niillä oli kaulassa lehmien ourat. Tuolla oli kyltti, että kahvila. Niin käynpä katsomassa. Jos jonkun pullan ja semmosen vetäisi, se olisi aika hyvä. Ei näyttänyt näin jyrkältä tuolta tieltä katsottuna tää mäki, mutta aika jyrkkä on. Hei, Vesa ja Maria olisi taatusti halunnut mun tämmöiseen paikkaan majoittautua. Kun täällä on tämmönen tuoksuu vuohille. Oltiin meinaan kerran Islannissa semmoisessa, se oli niinku vuohinavetan yläkertaan tehty majoitukset. Lähdettiin aika äkkiä pois, oli meinaan melkoisen kovat hajut. Lannaa. On kyllä hyvä. Tähän mä suunnittelin tulevani yöksi, mutta olivat onnistuneet joku varaamaan eilen. Mä jätin sen vähän niin kuin viime tippaan sen varaamisen, niin ei enää saanut sitä. Enkä lähtenyt sitten silleen niin kuin Bookingissa näkynyt ja niin en lähtenyt sitten tänne kokeilemaan, että olisin tähän saakka kyllä jaksanut, mutta ajella eilenkin, mutta sitten sinne seuraavaan, missä olisi ollut tilaa, niin siihen ei ehkä. Mutta kivan avoinen paikka. Ja katsoa, jos joskus joku toinen kerta tässä vaikka majoittuskin. Sitten takaisin päin. Täällä on tosissaan ollut tämmöisiä elukoita, en jaksanut kuvata. Ne tultu vähän työltä. Siellä on vuohet tuolla alhaalla. Noin. No, aika jyrkkä mäki. Se ihme, että tuntuu ylöspäin mennessä jyrkältä, tuntuu jyrkältä mennessä myöskin alaspäin. Kannatti käydä juomassa limpparia ja syömässä suklaapiirakkaa, kelihän alkaa täällä parantua. Kirkastuu. Kun ei lämpenisi, niin tää olisi niinku aika hyvä. Mutta kyllä sitten kun alkaa aurinko paistamaan osumaan, niin kyllähän se lämmittää. No niin. Noin 48,4 kilometriä vielä jäljellä tälle päivää. Ihan semmonen päivämatka. Se on aivan ajettavissa ja varsinkin jos se nyt on semmoista semitasaista enimmäkseen, niin mikäpä siinä pyöräillessä. Hienon näköisiä. Tätä siis on jonkun etualalla ja noin vuoret taakse, niin siitä tulisi aika kiva kuva. Kun siellä on nyt noin pilvet tolleen kivasti. Katsoin just kartasta, että mä oon itse asiassa tuolla toisella puolella Vuonoa yötä. Tosta ihan vähän matkaa tonne päin. Se on vain niinku tosi lähellä, näin olisi niinku veneellä, mutta tälleen fillarilla niin vielä 47 kilometriä. Nyt olisi sitten parikymmentä kilsaa jäljellä tunnelin alkuun.
Eli tosta toiselle puolelle Vuonoa mennään, mutta harmillisesti vasta tuolta pitkän matkan päästä. Tosin olisi se tästä aika pitkä tunneli kyllä. Ja, tuntuikin ihan semmoiselta nyppylältä äsken ihan ylämäältä, mutta olikin matkan toiseksi korkein nyppylä. Tuossa on semmoisia pieniä luvassa sitten vielä monta, mutta 30 kilsaa ajettu ja 41,8 jäljellä. Ja taas on vastatuuli ja lyödäänkö vetoa, kun menen tuolla toisella puolella toiseen suuntaan, niin silloinkin on vastatuuli. Ihan käsittämätön, miten se aina osuu mulle. Ihan sama mihin suuntaan mä menen, niin tuntuu, että aina on vastatuuli. Tai sitten ei tuule ollenkaan. Sitten myötätuuli ei niin helposti tunnu, mutta kyllä senkin nyt jotenkin noteeraa. Tämän vastatuulen kyllä tuntee. Mikähän kansainvaellus täällä. Eli kaikki on tullut tuosta yhdestä autosta. Monta noita? 1, 2, 3, 4, 7. On siellä ahasta. Joo. Kyllä siinä oli. Tosin eihän meitäkään ollut kuin yksi vähemmän meidän perheessä. Että tommoselta laumaltahan mekin ollaan näytetty. Mutta kyllä tuo 5 lasta on jo semmonen, että se näyttää oikeasti isolta määrältä. Ja silleen kun miettii, että lähtee reissuun, niin ei siellä ihan hirveästi ole tavaratilaa. Kyllä siinä saa niinku melko tarkkaan miettiä, että mitä lähtee mukaan. Tai sitten täytyy olla peräkärri, mutta en tiedä. Ei ole näkynyt peräkärriä. Kyllä täältä vaan löytyy tämmöisiä kauniita maisemia. Varsinkin tää niin vähän rajaa pois kaikkea rumaa, niin on kyllä tosi hienoa. 200 metriä vielä ja sit on lyhyt matka sinne perille, koska mun mielestä yli 30 kilometrin matkat on pitkiä ja alle 30 kilometrin matkat on lyhyitä. Tässä olikin positiivinen ylläri. Täällä lukee Café Mellanstua. Mennään kattoo, mitä siellä olisi. Sehän on aukikin vielä. Sommar Café Mellanstua. Täällä kyllä ketään oo. Täällä näyttää kovin suljetulta. Juuri kun ehdin ilahtua, että ois kaffilla, niin ei oo. Aina ei voi voittaa. Se olisikin ollut liian hienoa, jos olisi ollut. Ei ollut. Ekat laukkupyöräilijät sen jälkeen, kun ohitin sen jokerikaupan. Nyt vajaa 2 kilometriä tunneliin ja sit selviää, että pääseekö tunneliin vaiko not. Ainakin kaikkien karttapalveluiden mukaan pitäisi päästä. Tää laittaa varmaan takki ennen kuin sinne menee. Siellä tulee muuten kylmä. Sinne se lähtee. Tosta kääntyy maan alle. Katsotaan, siellä jotain rajoitteita. Maksullinen tunnelihan tämä. Mutta tietysti ei se varmasti näin fillareilta maksa. 2,7 kilometriä. Se on aikamoinen matka se. Ja se mitä ilmeisemmin menee aika syvälle. Meillähän on täällä Brook Reflex West.
Ja täällähän ei ole yhtään ainutta ole jäljellä. No, sit me ei käytetä. Muuten olisi ollut ihan hyvä idea. Täällä kyllä paljon pilkkua toi valokaan. No, sinne me nyt lähdetään kuitenkin tunneliin. Meren alle. Ui! Ja nyt mä unohdin laittaa sen takin päälle, mutta ehkä mä tarkenen. Pitkä on mäki. Alamäki. Niin se on sitten ylämäkikin. Täällä alkaa olla oikeesti kylmä. Kyllä tuolla pitää takki laittaa päälle, kun pääsee tonne ylös. Tai tonne johonkin kohtaan. No niin, syklistitunnel, hyvä. En tiedä paljon vauhtia, mutta paljon. Sanoisin, että 60. Sitten alkaa olla melkoinen nousu ton jälkeen. Eli hoijakkaa. Ja pitää lyödä takkia päälle. Läpä tulee muuten kylmä. Sitten ei kun mäkeä ylös. Tässä sitä mennään vaan meren alla. Nyt pakko laittaa takki päälle tässä muuten tulee kylmä. Täällähän ihan hengityshöyryä ja sitten on tämmönen, voisiko sanoa, että kaikuu. Vieläkään ei ole lämmin, mutta alkaa vähän lämpenee. Se on tää vai aika jyrkkä mäki. Ai siellä saa ajaa 80 tuolla syvällä. Ilman kun se tuntuu, että menee kovaa. Nyt tässä ilmeisesti ollaan tuossa kohti suuaukkoa, kun kerran toi rajoitus muuttui 60. Ja ottaa pohkeisiin tämmönen mäki. Nää on vähän tämmönen liukas, niin pitää mennä silleen, että varmasti pitää. En tiedä kuin syvällä se käy, mutta on tää ihan mäki. No niin. Ollaan taas niin sanotusti maisemissa. No niin, siellä olisi ollut. Olisi pitänyt katsoa viimeksi tuolla toiselta puolelta, että olisiko ollut 22 kilometriä jäljellä. Kaffe 6 kilometriä 18. Minähän käyn siinä. Joo. Lähtikö se nyt tänne? Väärään suuntaan. Mortenhals. Joo. Sinne. Nyt ei olekaan kaffe 6 kilometriä. Mun mielestä tossa rannassa nyt on monen paussin paikka. Aika eri kelit on kuin mitä oli lähtiessä tuolta Sommaröstä. Mut kyllä vain on tullut hikoiltua, että en tiedä. En ole kyllä juonut ollenkaan niin paljon kuin mitä olen tai hukannut, mutta ehkä se jossakin pitäisi siellä mökillä juoda paljon. Nyt sitten, katsotaan onko mulla. Ei pitäisi olla mitään kauhean isoja mäkiä enää ollenkaan. Pieniä pikkunyppylöitä vaan jäljellä. On se vaan ennen ollut keposempi tää väli, kun tuolta on mennyt lautta. Vai ei mene enää. Se on mennyttä se.
Sillä taisi olla jarrussa vikaa tuossa kärryssä. Se vähän heitättää ja haisee melkoisesti. No niin, nyt on taas tää sama teema kuin edellisenä päivänä. Sairaan kuuma. Hoho. Kyllä tarkenee taas. Melkein kaipaan niitä aamun kylmiä. Tuota tunnelin kylmää. Huhhuh. Ja se piirsi vuoria siinä. Se on, sinne saa mennä vähän, pitää toinen vähän pidemmän tauon sitten siinä, kun jos toinen niin kuin ikuistaa maisemat piirtämällä. 60 kilsaa tuli täyteen, 12,4 jäljellä. Alkaa olla jo aika lähellä. Tämmöisenä kun se jatkuisi, että se menisi vaan tätä merenrantaa tälleen tasaisena, niin ai että. Tää olisi aika jees. Ja nyt kun ei ole edes vastatuulta. Ne ei ole kyllä myötästäkään, mutta kun ei ole vastatuulta. Tässä on vähän sen näköistä metsää, että sieltä niinku aina aika ajoin on tullut lumivyöryjä. On tommoset, vai onks ne, ei kun sinne tulee joki, mutta veikkaan, että tulee myöskin lumi. Monta puroa sieltä. Tää oli laitettu tolleen, että tässä on kyllä, täällä sitten talvella aina välillä suljetaan tämä tie, kun sieltä tulee riittävästi kampetta alas. Tämmönen paikka se siellä Lyngenivuonon rannalla, niin oli lyöty tunneli siihen, että ja ihan syystäkin, koska siellä oli nytkin näkyy maanvyörymän suht tuoreet jäljet. Iski sitten vielä tähän se vähän isomman mäen. Eihän tää nyt mihinkään älyttömiin nouse. Varmaankin 30 johonkin metriin. Se ei näkynyt tossa käppyrällä juuri minkäänlaisena, mutta alkaa olla jo mehut vähissä. Tää nyt vielä kattoo, jos joku paikan löytäisi tossa, missä vois pitää vielä viimeisen ruokatauon. Ja kun mullahan ei ole varsinaisesti mikään kiire perille. Tää on niinku Norjassa perseestä. Norjassa on aina liian kuuma. No ei ihan aina ole. Tänä aamulla ei ollut, mutta hyvin usein on ollut. Olen ollut täällä niin monta kertaa. Ja aina täällä on tää helle. Tää on jännä homma. Mä oon tästä sanonut ennenkin. Sitä kun alkaa olla melkein perillä, niin alkaa sitten olla semmonen, että ei enää oikein jaksais polkea. Voisi olla jo perillä. Tää on mulla aina. En ole loppukirimiehiä, en. Varsinkaan kun ei ole minkään sortin kilpailu menossa. Oho, täällähän on ihan vuoret. Näähän on aivan niinku oikeita vuoria nämä. Siitä ei oikasta poikki. Kyllä nyt iskee nälkä. Nyt on akuutti nälkä. Mulla on sillä lailla, että välillä tulee niin nälkä, että se ei niinku... Kaikki muu on sitten perseestä sen jälkeen, jos ei saa ruokaa. Ei tulisi musta... Mä oon niinku silleen miettinyt, kun monesti tuolla maissa, jossa nähdään nälkää, niin siellä on paljon sotia. Ihmiset on kyllä varmasti vihaisia, jos ne ei saa ruokaa. Minä ainakin on, jos nälässä pitää olla, niin se ei sovi mulle. Se on varmaan kenellekään, mutta mulle se sopii erityisen huonosti. Noin.
Voiko olla parempaa, kun on jäänyt melkein 70 kilometriä fillaria ja sitten saa meetwurstileipää. Ai että. Taivaallista. Kyllä olo paranee. Ai että. Mä en viihdy nälkäisenä. Toiset saa endorfiinit urheilusta. Mä en. Mutta tää kun itse nyt tälleen urheilun jälkeen tässä niinku riittävästi urheilina, kun pääsee syömään, niin se tuntuu hyvälle. Ai että. Hei, kertokaa sitten vegaanit, että mikä teillä on? Kasvissyöjät voi kanssa. Mikä teillä on se semmonen niinku, kun mulla on toi tälleen kun kovasti kun hikoilee ja vetää itsensä väsyksiin, niin sitten kun se ruoka, mikä on niinku ihan ykkösparasta. Mulla se on ehdottomasti meetwurstileipä. Se on jotenkin niin, että siinä on niinku kaikki, mitä ihminen tarvitsee. Että kun on hikoilla ja menettänyt suoloja ja energiat vähissä, niin vaalea leipä meetwurstilla, niin ai että. Hänen ruisleipää voisi syödä. Allergian vuoksi se saattaisi olla kyllä yhtä lailla hyvä, mutta toi jotenkin nyt toi patonki, sitä lävähtää nopeita hiilihydraatteja ja sitten rasvaa ja proteiinia ja suolaa tuosta meetwurstissa, niin ai että on hyvä. Ei kun. Vai? No niin, otetaan sitten. Ui, täällä on ihan 2 jäätelöä. Otetaan ensimmäinen nyt vasta. Oi, olipas kyllä. Oli mukava ylläri. Oho, todella mukava ylläri. Täältä on niinku vähän maisemaa. Hieno paikka. Joo. On. Ja mitä parasta. Ei yhtään toista turistia. Saa olla ihan yhtäkseen. Ai. Tää on ehkä parhaita jäätelöitä, mitä on koskaan syönyt. Nyt tuli vähän niinku tarpeeseen. Noin. Tätä löytyy tämmönen pyykinpesukone ja sinne pääsi meikäläisen kaikki hikivaatteet pyykkiin. Ihan ei oo uuden karheen, mutta eiköhän toi homma hoida. Muutenkin on vähän semmonen niin kuin olisi tullut 70-luvulle. Mutta mahtavat on maisemat. Tämmöiset on tästä kämpän terassilta maisemat ja ei vilku turisteja täällä, ei. On tasan tarkkaan ainut. Paikan omistajat asuu tuossa tien toisella puolella ja mukavan olosia. Mä vahingossa ajoin sen niitten pihaan. Mutta mä jotenkin rentoudun kyllä paljon enempi tässä tämmöisessä paikassa, kun vertaa tonne Sommaröihin, missä oli ihan mielettömästi ihmisiä. Että
tässä nyt niinku tykkään paljon enempi tästä, ettei ole ketään muita. Tonne sais kyllä mennä kalaankin veneellä, mutta kun ei ole Vesa mukana, niin en minä jaksa yksin lähteä. Mä tekis kuitenkaan mitään niille kaloille sitten, kun ei niitä voi mukaankaan ottaa, niin mä en oikein sitä catch and releaseista oikein piittaa. Tietysti jos menis nyt kalaan ja sitten se iltaruuaksi tekiksi kalaa, mutta kun ei mulla mitään muuta ole, niin mä syön näitä turmaatteja nyt sitten vain. Mut joo, tämmönen video tälle kertaa ja huomenna sitten on about saman verran polkemista. 70 päivässä täytyy huomennakin vetästä, jos ne on jos täältä meinaa kotia pois. Että pitääpä tässä lepäillä ja laittaa vähän tonne videoita talteen. Heippa heippa. Tykätkää ja kommentoikaa ja sillai. Moro.